Moikka, mun nimi on Taste Finland ja tämän päivässä videossa me tehdään mustikka-valkosuklaa muffineita. Tähän alkuun on pakko sanoa, etten itse ole koskaan tehnyt näin hyviä muffineita. Toivottavasti pidät videosta. No mikä tekeekään näistä muffineista sitten todella meheviä ja erittäin hyvin kohonneita? Kyse ei ole raaka-aineesta, vaan muutamasta hyvästä tekniikasta. Ensimmäinen hyvä vinkki on tehdä tällaisia omia muffinsivuokia, joilla saat pikkusen lisää reunaa. Jotta kaikki sujuu sujuvasti, 100 grammaa valkosuklaata kannattaa pilkkoa nyt pieniksi paloiksi ja ottaa samalla vielä yhden sitruunankuori talteen. Muffisitaikinaa varten vatka 125 grammaa voita ja 2 desilitraa sokeria vaaleaksi vaahdoksi. Lisää kuohkean voisokerivaahtoon sitten 2 kananmunaa vähitellen. Lisättyäsi kananmunat vatkaa tätä vielä nopealla teholla muutaman minuutin. Kuivia aineita varten yhdistä toiseen kulhoon 4 desilitraa vehnäjauhoja, 1 teelusikka vaniljasokeria, puoli teelusikkaa suolaa ja 2 teelusikkaa leivijauhetta. Lisää näihin kuiviin aineisiin vielä sitruunankuori ja 2 desilitraa jäisiä tai tuoreita mustikoita. Lisää kuivat aineet ja 1 desilitra nestettä munavaahtoon vuorotellen varovasti käännellen nuolialla. Kun jauho on juuri sekoittunut, lisää tähän vielä 1 desilitra murskattua mustikkaa ja pilkkomasi valkosuklaa. Kun taikina on valmista, täytä muffinsepellin kolot täpö täyteen. Näin sinun muffinsestasi tulee varmasti korkeita. Saat muffinseesta vielä näyttävämmän, kun koristelet ne raesokerilla sekä itse tehdyllä murukerroksella. Tämä resepti löytyy videon kuvauksesta. Ja vielä tärkein vinkki. Paista muffinseja ensin kuumassa 220 asteessa uunissa noin 6-9 minuuttia ja sen jälkeen laske lämpöä 175 asteeseen ja jatka paistoa vielä 10-12 minuuttiin. Näillä vinkkeillä saat takuu varmasti kookkaita ja erittäin kuohkeita muffineita. Nämä ovat ehdottomasti elämäni parhaat muffinit. Ja eiköhän ilmekin kerro kaiken. Kiitos, että jaksoit katsoa tämän videon ja hei, älä kävele vaan juoksi näitä kokeilemaan.